Oikein hyvä. Kiitos. Ja syöt vieläkin tätä samaa merkkiä. Miksen juosi? Ajattelin vaan. Meillä oli tapana ostaa sitä usein yhdessä. Tää on hyvää viiniä. Miksi mun pitäisi muuttaa kaikkea mun mieltymyksiä muutaman ikävän muiston takia? Mä ymmärrän, että mun Suomeen tulo hämmentää sua. Kiitos kuitenkin, että sä toit mut tänne. Kaikesta huolimatta. On meillä paljon yhteisiä muistoja ja juteltavaa, joten mikäs tässä on iltaa istuessa? Ehkä on ihan hyvä, että se sun naisystäväs ei tullut paikalle. Jenillä olisi saattanut olla ulkopuolinen olo meidän seurassa. Ihanaa olla sun kanssas näin. Onko sullakin semmonen deja vu olo? Että ihan kun oltais istuttu näissä tunnelmissa ennenkin. Kieltämättä aika tutulta tuntuu. Meidän liitossa oli paljon hyvää. Mitä sä täällä teet? Eikö se ollut se Katja? Kuka ei meikä? No etkö sä nyt omia potilaitas tunnista? Tunnistan. Kyllä mä nyt tunnistan myös tyttöystäväni. Kiitos, me varmaan selvitään. Mitä ihmettä sä puuhaat? Sun piti olla työkeikalla. Ehkä tää Jenni, Katja, mikä lie, tekee sivutyönä tämmösiä salapoliisin hommia. Ja tämmöset sirkusvarusteet, näilläkö sä Katjanakin esiinnyit? No ainakin noi aurinkolasit taitaa olla samat. Ymmärrätkö sä, miten noloa tää on kaikille? Mä halusin vaan tietää, minkälaisen naisen kanssa oot ollut naimisissa. Sen takiahan mä kutsuin sut yhteiselle illalliselle. Miika, rauhoitu. Jenni, liity toki meidän seuraan. Mut ehkä kuitenkin mieluummin ilman tuota peruukkia. Se on kieltämättä vähän yliampuva. Jenni tässä on yliampuva. Mun on parasta lähteä. Mä luulin tuntevan Jenni, mut sit kun mä kuulen, että se on tekeytynyt toiseksi ja huijannut sua, uskomatonta. Tällainen ei siis ole ihan tyypillistä toimintaa Jennille. No ei mun tietääkseni, on se vilkas ja spontaani ihminen, mutta en ihan tällaista osannut odottaa. Jenni on selvästi toiminnan nainen. Se sen kompurointi kermakakkuunkin taisi olla kaikkea muuta kuin vahinko. Hei. Älä noin vakavaa. Jennissä on selvästi koomikon aineista. Se on kyllä totta. Mutta eri asia sitten, että naurattaako tällainen puskafarssi ketään. No mua ainakin nauratti, kun sä kellahti sen kasvin kanssa kumoon. Jenni taisi olla vähintään yhtä hölmistynyt kuin mekin. Kieltämättä huvittava näky. Oh.